Lautakenkien ja siteiden pohjat kannattaa pyyhkäistä puhtaaksi lumesta aina ennen siteiden kiinnittämistä. Sitten on siteiden kiristämisen vuoro. Hyvän laskuasennon löydät helposti joustamalla polvista, pitämällä ylävartalon suorana ja siirtämällä painoa etujalalle. Tavoitteena on löytää miellyttävä ja luonteva asento, jossa on helppo liikkua. Laskeminen alkaa oikolaskulla. Paino pidetään etujalalla ja katse menosuuntaan päin. Jarruttaminen tapahtuu painamalla molempia kantapäitä lumeen tasapuolisesti. Takaperin nousemisessa voit työntää itsesi molemmilla käsillä rinteestä. Varpaita painamalla ja polvia koukistamalla voit säädellä vauhtia etukantilla luisutellessasi. Muista pitää katse menosuuntaan päin. Takakantin viistolaskussa nojataan menosuunnan jalalle ja pidetään katse menosuuntaan päin. Pysäytys tapahtuu siirtämällä paino tasaisesti molemmille jaloille ja painamalla kantapäitä lumeen. Matka jatkuu vaihtamalla paino uuden menosuunnan jalalle. Käännösten alkeisiin pääset kiinni tuomalla painon etujalalle ja nojaamalla ylärinteeseen päin, samalla polvia koukistaen. Kun käännökset onnistuvat yksi kerrallaan molempiin suuntiin, voit alkaa yhdistämään käännöksiä samaan suuntaan vaihtamalla painoa nopeasti jalalta toiselle käännösten välissä. Vauhdikkaasta laskemisesta päästään nauttimaan, kun käännökset molempiin suuntiin yhdistetään. Jos kohottaudut käännöksen jälkeen ylöspäin, lähtee lautasi kuin itsestään viemään sinua kohti seuraavaa käännöstä. Lumilautailu on kivaa ja rinteessä saa pitää hauskaa. Voit kokeilla pyörähtämistä ilmassa ja laskemista toinen jalka edellä. Leveät pressiliuvut ja muut esteet ovat myöskin hauskoja ja niistä saa paljon iloa laskupäivään. Muista tutustua hyppyreihin, esteisiin ja alastuloihin huolellisesti ennen laskua.